Jumalta nektaria. Ja koristeeksi vielä jää. I myself will carry you to the gates of Valhalla. Suomessa on tämän hallituskauden aikana puhuttu poikkeuksellisen paljon alkoholista, koska hallituksella on ainakin juhlapuheessa ollut vakaa aikomus vapauttaa alkoholilainsäädäntöä. Aiheesta käyty keskustelu kuitenkin on todistanut oivasti, kuinka Suomessa kansalaisia ei pidetä vapautensa ansainneina täysvaltaisina yksilöinä, vaan tilastojen kautta jäsenneltynä kasvottomana resurssina, jonka elämäntehtävä on työllään ja kuuliaisuudellaan maksaa syntymässään automaattisesti ottamansa kiitollisuuden velka valtiovallalle. Useiden keskushallintofetisistien mielestä tuo jalo tavoite oikeuttaa rajoittaa meidän tuotantoeläimiksi alistettujen villi-ihmisten vapauksia ja oikeuksia aina, kun niiden vapaus ja henkilökohtaiset valinnat uhkaa julkishallinnon niillä asettamia tuotantotavoitteita. Tuttu mantra alkoholilainsäädännön vapauttamista vastustavien suusta on, että hinnan halventuessa ja saatavuuden parantuessa kulutus ja sitä myöten haitat kasvaa. Siltä se varmasti näyttää tässä körttikepulaisten, pekkapuskien ja THL:n terveysfasistien ylläpitämässä yksilimaisessa narratiivissa, jossa alkoholitutkimus ja alkoholipolitiikka keskittyy vain ja ainoastaan alkoholihaittojen neuroottiseen ylikorostamiseen samalla, kun kaikki muut alkoholipolitiikan nyanssit unohdetaan aktiivisesti. Vai milloin olette nähneet alkoholin sosiaalisiin hyötyihin, vaikutuksiin turismin suhteen tai kansalaisten vapauden tuottamaan onnellisuuskokemukseen keskittyvään alkoholitutkimukseen? Mä en siis hetkekään epäile, etteikö hinta ja saatavuus vaikuttaisi alkoholin kulutukseen, mutta raittiusliikkeen edustajat unohtaa aina mainita, ettei ne ole ainoita tekijöitä. Ja vaikka Suomessa ylläpietyt tilastot osoittaa korrelaatiota, ehkä jopa kausaliteetteja, niin ne ei ole läheskään niin yksiselitteiset ja vahvat kuin propaganda antaa ymmärtää. Tarkastellaan esimerkiksi kulutustilastoja, joiden sisältöä ei hämmästyttävä kyllä tunnu kukaan analysoineen muuton kuin raittiusliikkeen antamissa raameissa. Esimerkiksi vuonna 1995 sallittiin mieto- ja alkoholijuomien mainostaminen, tuontirajoituksia purettiin maltillisesti ja lonkerot sekä siiderit tuotiin päivittäistavarakauppoihin. Käppyröiden mukaan näillä muutoksilla ei ollut käytännössä mitään vaikutusta tilastoituun kulutukseen, mutta helpompi saatavuus kotimaasta räjäytti tilastoimattoman kulutuksen, eli kotivalmistuksen ja matkustajatuonnin aivan valtavan nousu. Vuonna 2004 alkoholiveroa laskettiin, mikä näkyy tilastoidun kulutuksen kasvuna, mutta myös saman suuruisena tilastoimattoman kulutuksen nousuna. Tilastoitu kulutus laski vuoden 2003 tasolle vasta nostamalla alkoholiverotusta merkittävästi enemmän kuin veroja aikoinaan alennettiin. Toisaalta tilastoimaton kulutus laski heti veroalennuksen jälkeen tasolle, jolla se on pysynyt sitkeästi jatkuvista veronkorotuksista huolimatta. Kertokaapa mulle, miten voi olla mahdollista, että saatavuuden parantuessa ja hinnan laskiessa kotimaassa tilastoimaton kulutus, eli tässä tapauksessa kotipolttaminen ja matkustajatuonti, räjähtää käsiin. Miten voi olla, että veroalennus kasvattaa matkustajatuontia, mutta veronkorotus ei vaikuta siihen millään tavalla? En mä näissä puitteissa näe minkäänlaista syytä piettää tilastoimatonta kulutusta muuna kuin äärimmäisen epäluotettavana ja tilastotieteellisesti epärelevanttina mittarina. Tarkastelua voidaan jatkaa myös pidemmälle päihdetilastollisen vuosikirjan esittämään dataa. Alkoholin käyttöön liittyvien kuolemien taulukosta voidaan katsoa, että kaikissa muissa kuolisyissä ollaan alitettu vuoden 2000 tasoa jopa 50%, paitsi maksasairauksissa, jotka on nimenomaan alkoholin pitkäaikaisten ongelmakäyttäjien sairauksia. Myös monilla muilla mittareilla mitattuna korrelaatio alkoholiverotuksen ja alkoholihaittojen välillä ei ole suora tai ollenkaan itsestäänselvä. Nuorilla on käytössään rahaa todennäköisesti enemmän kuin koskaan, mutta heidän humalahakuneen juomisensa sekä heille aiheutuneet alkoholihaitat on marginaalisia. Ongelmat on selkeästi kasautunut keski-ikäisten ja sitä vanhempien sukupolvien pitkäaikaisille ongelmakäyttäjille. Tilastoheittoja ei voi selittää pelkästään hinnalla ja saatavuudella, vaan merkittävä tekijä on muuttunut alkoholikulttuuri, jonka veturina toimii nimenomaan nuoremmat sukupolvet siinä, missä pääosin vanhempien sukupolvien päihdeongelmaiset vastaa niistä saatavuuden ja hintatason aiheuttamista tilastoheilahteluista. Siksi mä ihmettelen, miksi alkoholipoliittisessa tutkimuksessa käsitellään saatavuutta ja hintaa niin kuin ne olisi ainoat tai edes merkittävimmät tekijät. Ja toisekseen, vaikka oiskin, niin mitä sitten?
yksilön vapauden vinkkelistä vänkääminen alkoholisääntelyä ja alkoholihaittojen välisestä suhteesta merkityksetöntä, koska ei ole oikein rangaista nuhteettomia kansalaisia ongelmia aiheuttavan vähemmistön takia. Tämä logiikka kyllä tunnustetaan esimerkiksi maahanmuuttokeskustelussa, mutta kollektiivinen vastuu ja rangaistukset jostain syystä katsotaan perustelluksi lähtökohdaksi alkoholipolitiikassa. Miksi? Miksi nuoria ja fiksuja sukupolvia tulisi rangaista heitä 40-50 vuotta vanhempien sukupolvien päihdeaddiktien takia? Miksi maltillinen alkoholin käyttäjä alistetaan raittiusliikkeen orjaksi, kun se ei kuitenkaan ole se oikea tapa ratkaista päihdeongelmia? Suomalaisessa alkoholikeskustelussa on myös muita outoja piirteitä. Suomen esimerkiksi valitetaan kulkevan väärää suuntaa alkoholipolitiikassa, jos verotusta lasketaan ja sääntelyä puretaan. Esimerkiksi Hesarissa haastatellut pohjoismaiset viranomaiset pitää Suomea varoittavana esimerkkinä, vaikka esimerkiksi Ruotsin olutvero on yli 30% Suomeen matalampi ja Tanskassa vaan 5% Suomen vastaavasta. Tanskassa ei myöskään ole alkoholimonopolia, kuten ei Saksassakaan, johon verrattuna Suomen olutvero on noin 17-kertainen. Ja silti molemmat kansat osaa elää aivan ihmiseksi. Meidän alkoholilainsäädäntöön liittyy myös erikoinen kaksisuuntainen mielialahäiriö. Alkon toivotaan keräävän mahdollisimman paljon veroja ja sääntelyn toivotaan rajoittavan myyntiä haittojen minimoimiseksi. Kuitenkin meidän läpityhmät poliitikot on läpityhmien virkamiesten suosituksella päätyneet rakentamaan täysin päinvastaisen järjestelmän, jossa alkoholihaitat jää Suomeen, mutta verotuotto valuu enenevissä määrin ulkomaille. Samat ääliöt juhlii Viron alkoholiveron korotusta, mutta analyysistä tuntuu unohtuvan se, että esimerkiksi nelosolut on veronkorotusten jälkeenkin Virossa puolet halavempaa ja lonkero vieläkin halavempaa kuin Suomessa. Kannusti alkoholiturismille ei ole kadonnut mihinkään, sen toteaminen ei vaadi kuin peruskoulumatematiikan ymmärtämistä. Raittiusliike myös hirttäytyy suosikkitermiinsä limuviina tuohon alkoholikeskustelun diskreettiin, eikö kukaan ajattele lapsia hömppää argumenttiin. Yksinkertaisesti ei ole olemassa mitään mystistä limuviinaa, jonka alkoholilain muutos toisi kauppojen hyllylle, vaan käymisteitse valmistettuja lonkeroita, siidereitä ja muita makkeita juomasekoituksia on myyty kaupoissa jo vuosikymmeniä. On olemassa eri tavalla valmistettuja ja eri makuisia alkoholijuomia, joiden sisältämä alkoholi on sitä tismalleen samaa kemiallista yhdistettä, huolimatta siitä, onko se päätynyt pullon käymissammiosta vai tislaamon kautta. Holhovat virkamiehet, poliitikot ja muut omaa elämänsä pikku idiamiinit ei tunnu tajuavaan, ettei varsinkaan alkoholihaitoista enimmäkseen vastaavat suomalaiset jos siksi, että viina olisi halapaa. Viina ei Suomessa todellakaan halapaa, vaan ihan saatanallisen absurdin kallista. Vittu, kukkalaite hajos. No mutta silti, miksi se Jeppe sitten juo? Ehkäpä siksi, koska tää suomalainen kyttäys, verotus ja sääntelyhelvetti vituuttaa aivan äärettömästi. Jos sä oot keskituloinen palkkatyöntekijä, on sun työllä tuottamasta lisäarvosta verotettu yli puolet pois ennen kuin tilillä näkyy yhtään mitään. Kiitoksena kuuliaisuudesta keskushallinnolle nää saat Euroopan surkeimpiin kuuluvalla ostovoimalla maksaa riistoverotuksen ja sääntelyn takia järjettömän kokoista auto- ja asuntolainaas. Ja kaupan tekijäiseksi sulta riistetyillä rahoilla palkataan julkishallinnon virkoihin lisää ihmisiä, jotka ei tuota yhtään mitään, vaan itse asiassa monen työn on perustella sulle, kuinka kelevoton kansalainen nää oot ja millaisilla itsemääräämisoikeutensa kajoavilla uusilla rajoitteilla susta aiotaan luo keskushallinnon visioiden mukainen ihanne kansalainen. Raitis, nuhteeton ja kivulla kuuliaiseksi piinattu rodunjalostuskelpoinen työmuurahainen, joka onnen kyynel silmässä huutaa kiitos hyvinvointivaltio, aina kun joku keskushallinto fetisesti piiskalla sähtää perseelle. Onko se nyt kauhean ihme, että tällaisella oman tahdon omaavalla valtion vihollisella pullo saattaa nousta huulille ihan silikan vitutuksen takia? Koska alkoholi on kuin onkin portti rinnakkais todellisuuteen, missä suomalaisen annetaan olla vapaa ja onnellinen. Kaiken maailman pekkapuskat, kepun körttiläiset ja muut kukkahattutädit haluaa kitkeä pois kansalaisten itsemääräämisoikeuden, koska se johtaa potentiaalisesti liian aikaiseen kuolemaan. Ja ennenaikainen kuolemahan on kansalaisten kiusaamiskoneisto,
byrokraattien mielestä pahin mahdollinen synti, koska silloin voi vahingossa käydä niin, että hallintoalamainen ei ehdi maksaa takaisin sitä kiitollisuuden velkaa, johon jokainen meistä suomalaisista kysymättä asetetaan syntymästään lähtien. Suuri osa meistä alkoholin kuluttajista on aivan kunnollista ja normaalia arkean pyörittäviä ihmisiä, joilla ei ole aikaa juopotella yhtään määränsä enempää, vaikka alkoholi olisi ilmasta. Tietysti meillä on myös alkoholiongelmaisia ihmisiä, mutta moniko sairas ihminen paranee sillä, että terveitä kuritetaan? Mä uskallan väittää, ettei yksikään, ei ainuakaan. Mun mielestä suomalaiset on aika alkaa arvostaa itteensä ja yksilön vapauksia. Alkoholipolitiikassa se tarkoittaa sitä, että keskustelu päivittäistavarakaupan myymien alkoholijuomien prosenteista, alkoholimonopolin suojelemisesta ja naurettavista anniskeluravintoloiden arkaisista säännöistä tulee luopua. Ainoa oikea tapa siirtää suomalainen alkoholipolitiikka yksilön vapautta kunnioittavalle linjalle on purkaa Alkon monopoli, lopettaa myynti- ja anniskeluaikarajoitteet, antaa kaikille elintarvikkeita myyville yrityksille vapaus myö haluamia alkoholijuomia, alentaa alkoholin verotus kilpailukykyiselle tasolle ja liberalisoida koko alkoholipolitiikka muutenkin kauttaaltaan. Ei kukaan sano, että ensimmäiset askeleet olisi täysin kivuttomia, mutta ne on pakko ottaa, jotta Suomi ja suomalaiset siirtyisi kohti terveemmäksi kehittyvää ja yksilönvapauksia kunnioittavaa alkoholikulttuuria. Että tämmöisin postyymein juhannusterveisin. Jos tää video sun mielestä resonoi hyvässä tai pahassa, niin muista painaa peukkua ylös tai alas. Muista jakaa sosiaalisessa mediassa, muista ehdottomasti tilata tää kanava ja tuu jatkaa juttelua vaikka Facebookissa. Ei muuta kuin ensi kertaa. Hyvää juhannusta ja se on moro. Vastaavat saatavuuden ja hintataseen aiheuttamista tilastoheilahduksista.